Jes, eli kun olet kirjautunut sisään sun tunnuksilla tänne Nyyskinin verkkosivuille, niin sä täältä sun nimen kohdalta pystyt valita tästä ADR-tilauksen hallinta ja käydä katselemaan vähän, että mitä täällä näkyy. Eli tänne mä lisäsin nyt sen ehdolle tämän Beauty Focus kollageenin ADR-tilauksena. Ja sitten tää on se seerumi, minkä saisi myös niillä pisteillä. Tässä näkyy ilmastopisteiden määrä, niitä on 40 jäljellä. Ja tässä on se toimita nyt ja jätä lähetysväliin nappi. Täällä on se laskutuskohta, niin tänne älä muuta koskaan tätä pankkisiirtoa pois. Skannauskortista ei tarvitse välittää, mutta tässä laskutuskohdassa, jos tähän laittaa luottokorttiin tiedot, niin täältä sinä päivänä, kun tänne on merkitty, niin lähtee suoravelotuksena nämä tuotteet, mitä täältä täällä listassa on, niin älä vaihda tätä pankkisiirtoa pois täältä. Mutta sitten voit painaa, kun olet saanut tänne ADR-tilaukseen haluamasi tuotteet, niin voit painaa toimita nyt nappia ja sieltä maksaa kortilla tai pankkisiirrolla. Tai sitten jos et halua syyskuussa tilata mitään, niin paina tästä jätä lähetys väliin, jolloin tämä käsittelypäivämäärä vaihtuu lokakuulle. Ja vaikka painaisi tätä jätä lähetys väliin nappia ja sitten muuttaisikin mielensä, niin voi painaa sitten toimita nyt nappia vielä syyskuun lopussa, jos haluaa. Eli ne ei ole niin kuin sitovia valintoja. Tänne on nyt 2 tapaa lisätä tuotteita tänne ADR-tilaukseen. Joko tästä hallitse ADR-tilauksen tuotteita. Täältä sä voit lisätä, jos sä tiedät, että mikä sen tuotteen nimi on, vaikka maskara, niin sä voit kirjoittaa tuohon, että maskara, ja lisätä sinne tilaukseen semmoisen. Kertaluontoinen tarkoittaa sitä, että se ei jää sinne listaan niin kuin ensi kuuksi, vaan se tulee vaan tähän seuraavaan tilaukseen. Sitten jos sä haluat käyttää sun ilmaistuotepisteitä, niin täällä on lunasta tuotepisteeni kohta. Ja esimerkiksi tämän ripsivärin tai tämän seerumin saisi näillä ilmaistuotepisteillä. Sitten kun sä painat täältä, että tallenna muutokset, niin ne muutokset tallentuu. Ja nyt esimerkiksi näkyy tuolla listassa sitten se Beauty Focus ADR kollageeni tuolla rahalla ja sitten Nutricentials se Pumps tuossa kertaluontoisesti pisteillä ja pisteitä on jäljellä 7,28. Jos haluat tätä muuttaa, niin sinne voi vaihtaa mitä tilauksia tai tuotteita haluaa ja sitten vaan painaa tosiaan tuosta toimita nyt kohdasta. Ja sitten toinen tapa, että jos haluat surffailla enemmänkin täällä Nyyskinin sivuilla, niin tuolta Nyyskin, missä lukee Nyyskin, niin pääsee etusivulle ja täällä on nämä kaikki tuotteet näkyvillä. Tai sitten tästä yläpalkista kohdasta tuotteet, niin löytyy nämä kaikki ageLOC, nämä tuotekategoriat. Pharmanex tarkoittaa ravintolisiä ja sitten jotakin tarvikkeita. Mutta jos täältä haluaa vaikka katsoa meikkejä tai mitä nyt haluaakaan, voi valita tästä niinkö meikkipohjan. Ja siellä on Vera-appissa on myös semmoinen Shade Finder, mistä pystyy valita ton väriin. Mutta jos haluaa vaikka, heitetään nyt vaikka tommonen aurinkopuuteri, niin painaa tosta lisää ostoskoriin, niin se lisää tuonne ostoskoriin sen. Ja täältä sitten, painoin 2, niin ei painakaan jatka eikä PayPal, vaan painaa, että lisää olemassa olevaan ADR-tilaukseen. Sitten se vielä kysyy, että ai tähän ADR-tilaukseen vai, niin sitten painaa, että jes, tähän lisää olemassa olevaan. Niin sitten se tulee tänne sun ADR-listaan. Ja sä voit painaa, että tallenna muutokset, jolloin se tallentuu sinne. Ei nyt ehkä sitä laiteta sinne, mutta painetaan niin tuosta. Ja sinne voi lisätä sinne ostoskoriin montakin tuotetta ja lisätä ne kaikki kerralla sinne ADR-koriin, jos haluaa. Ja sitten vielä yksi juttu, kun sä painat sitä toimita nyt -näppäintä tuosta, kun sulla on ne tuotteet, mitä sä haluat, niin tuolla korissa, niin täältä niitä voi itse asiassa vielä muokata. Sieltä voi ottaa pois ja lisätä tuotteita. Ja jos sieltä haluaa pelkästään pisteillä tilata, että haluaa maksaa vaan postikulun 4,99 € rahalla, niin sitten täältä
pystyy sitä vielä valitsemaan niillä pisteillä. Eli täältä voi, no tuo olisi pitänyt ottaa aikaisemmin pois, tuo kollageen poistaa sieltä listasta, mutta täältä pystyy sitten valita myös niillä pisteillä. Ja jos ottaa tässä vaan yhden tuotteen pisteillä, niin sitten saa pelkästään ilmastotupisteillä niitä. Sitten vaan painat jatka, kun ne on mieleiset. Ja sitten käy tarkistamassa ton osoitteen. Joo, se on oikein. Painaa jatka. Ja täältä sitten voi tosiaan valita. UPS-toimitus tulee kotiin. Se maksaa 8,99 €. Postin toimipisteeseen nouto 4,99 € ja pystyy tästä valita sitten. Parcel Locker tarkoittaa postin sitä lokeroa, niin vaikka ottaa nyt, no tuo nyt oli Muurame, mutta tämä ei nyt lähde mihinkään tämä tilaus. Mutta täällä on sitten maksutiedot. Voi maksaa pankkisiirrolla tai sitten voi painaa tuolta, että muokkaa ja lisää ja sitten saa tänne kortin tiedot myös. Ja tämä koskee nyt tätä maksua, vaan tämän kyseisen tilauksen maksua. Ja sitten se on ok. Ja sitten kun tänne on ne maksutavan valinnut, että onko se sitten pankkisiirto tai kortti, ja painatte jatka, niin sitten tämä tee tilaus-nappi muuttuu violetiksi, ja sitten kun sitä painaa, niin se tilaus lähtee. Ja pankkisiirto tarkoittaa vaan sitä, että joutuisi mennä verkkopankkiin ja maksaa siellä erikseen sen tilauksen, että ei sen kummempaa. Mutta tosiaan korttimaksu tässäkin kohtaa kävisi ihan hyvin, niin eiköhän se näillä tiedoilla onnistu hyvin muokata.